Siinä kuulimme pätkän tänään julkaistusta sinkusta. Hula Hula on biisin nimi ja sen tekijä Robin on vieraanamme. Tervetuloa, huomenta. Kiitos, kiva olla täällä. Miten toi biisi syntyi? No itse asiassa tää on jotenkin mun viimeisimmästä sinkusta Jotain aitoa biisistä on jo itse asiassa jonkin aikaa. Ja mä halusin, mulla on itse asiassa pyörinyt semmonen niinku tanssittava biisi. Mä halusin tehdä jonkun semmosen tosi tanssittavan biisin ja mä halusin liittää jonkun tanssiteeman siihen. Ja toi Hula Hula itse asiassa on semmonen juttu, mikä on pyörinyt mun kavereiden keskuudessa jo. Ja me heitetään vaan toisillemme aina välillä, että Hula Hula. Ja se on niinku pyörinyt. Mä oon miettinyt, että siitä voisi saada aika hyvän biisin. Mutta sitten me mentiin Vain elämää -leirille tuossa tammikuun lopulla. Ja Espanjaan siis. Ja siellä oli jotenkin tosi semmonen lämminhenkinen tilaisuus. Ja muutenkin se matkailu kyllä avarsi siinä vaiheessa. Ja mulla tuli semmonen tosi erikoinen semmonen latino-vivahde vähän niinku päälle. Ja nyt mä otan sen Hula Hulan jossain käyttöön ja sitten takaisin kotisuomeen. Ja sitten oikeastaan syntyi tää biisi. Ja mä halusin tähän mukaan myös sit jonkun niinku featuring-artistin ja mä ajattelin, että nostetaan Nelli Matula tässä nyt sit niinku messiin. Mä oon itse asiassa aika paljon tehnyt aikaisemminkin, että esimerkiksi Parasta just nyt biisillä, niin Nikke Ankara oli siis tehnyt vasta pari biisiä ja me otettiin se sit vähän niinku, mä haluan niinku nostaa noita niinku artisteja, joista mä itse tykkään ja tommosia vähän aloittelevia myöskin, siinä suhteessa Nelli, kun se on niin sairaan hyvä, se on ihan siis törkeen hyvä, varsinkin livenä vetää ihan käsittämättömiä juttuja, niin Nelli oli kyllä ihan oikea tähän myöskin. No onko tämä latino-rytmi nyt purrus suhun jotenkin pysyvämminkin? Onko tullut sisään tämmöistä? No eihän sitä koskaan tiedä. Ei oikeasti voi tietää mutta tää on jännä miten tämä musiikkiteollisuus menee aika paljon nyt siihen, että julkaistaan vaan yksittäisiä sinkkuja eikä oikeastaan enää niitä albumeita. Itse mä henkilökohtaisesti tykkään vielä siitä, että julkaistaan niinku kokonaisuuksia, että se albumi, mutta koko ajan siis tietysti biisejä tehdään näin, mutta saa nähdä mitä tulevaisuudessa, ei voi tietää. Mutta tää oli nyt tämmönen tietysti yhden ajan sitten tämmönen fiilis, tää latino-homma. No sitten muun muassa tuon Nikke Ankaran kanssa olit tosiaan siellä Vain elämää -reissulla. Joo. Espanjassa teillä oli varmaan tiivis viikko siellä. Millaisia ne päivät on Vain elämää -kuvauksessa? Kuvataanko silleen koko ajan? Onko ne pitkiä? Joo, 8 aamulla suurin piirtein aloitettiin ja kyllä 12 illalla se sitten niinku meni loppujen lopuksi. Just. Ja mun mielestä se oli niin siisti. Mä sanoin, että se on ollut mulla semmonen henkinen semmonen puhdistautumisreissu oikeastaan. Että pääsi alan ihmisten kanssa juttelemaan itselleen kiinnostavista aiheista ja silleen yhteisesti kiinnostavista aiheista myöskin. Että meidät ns. Pakotettiin pysymään paikallamme se 6 tuntia päivässä sen saman pöydän ääressä ja kuuntele niitä, kun toiset tekee kunniaosoituksia niiden biisien kanssa ja näin, niin oli se aika makeet kyllä, että saatiin paljon kaikkia hienoja juttuja niin kuin aikaiseksi. Kertaakaan sillä leirillä kenenkään niin kuin tuotannosta tai mistään ei tarvinnut heittää mitään välikysymyksiä. Kaikki mitä tulee, niin me jutkattiin ihan itseksemme siinä. Et kukaan ei ns. Haastattele meitä. Miten paljon kyyneleitä? Mä en viitti ihan hirveästi paljastaa vielä, mutta kyllähän se nyt on jo arvattavissa. Kyllähän niitä nyt jollain tulee. Vesiputoukset. Nimenomaan. Opitko sä sillä jotain? Sä olet poissa lukiosta, sitten olit sen ajan, kun olit siellä. Ai. No siis nimenomaan, mulla on semmoinen fiilis, että ihan sama oikeastaan miten toi kausi menee, niin toi oli niin hieno kokemus, että ei tommoista kyllä korvaa yhtään mikään. Et just niin kuin kuvauspäivän jälkeen jää hetkeksi istuskelee Samu Haaberi ja Nikke Ankara whatever kanssa sitten tai kaikki yhdessäkin ja jutellaan vaan niitä näitä, niin oli se nyt niin hienoa. Ja mä opin myöskin heidän tarinoita. Et esimerkiksi Petra Gargano, mua kiinnosti se, että miten esimerkiksi hänen uran alkuaikoina, koska hän on ollut samanikäinen kuin mä silloin, kun TikTok on breikannut, niin miltä se hänellä niinku tuntui. Niin se on niinku kiinnostava, että mä sain myöskin niinku vertailukohteen Petrasta. Siellä on tosi siistejä tarinoita kyllä tulossa. Mä ootan niin paljon, että se kausi alkaa. Oh. No niin, mutta oot siis myös lukiolainen. Ja kyllä. Tässä kirjoittanutkin, eikö niin? Joo, tossa itse asiassa ihan pari päivää sitten tuli se lyhyt ruotsi kirjoitettu, kyllä. Hyvä. Mitäs meni? No
Se oli yllättävän vaikea se koe. En mä olisi uskonut kyllä. No aina voi mennä paremmin, sanotaanko näin, mutta toi. Katsotaan, varmaan ensi viikolla ehkä tietää alustavia pistemääriä sitten. Mikä sun suunnitelma on kirjoitustahdissa, YO-kirjoituksissa muuten? No, mitä sä aiot kirjoittaa ja missä tahdissa? Ainakin YH, Enkun, Äikän ja nyt sitten Ruotsi oli yksi. En mä niinku tiedä, en mä varmaan kirjoita enempää kuin se neljä. Että tässä on niin paljon kaikkea hulabaloota tässä ympärillä, että mä luulen, että kukaan stagemanageri ei tuu sanomaan mulle niin, että oliko sun ne lukion paperit kunnossa, että sä voit astua lavalle. Mutta kyllä mä uskon, että sit lukion jälkeen mä pidän hetken niinku breikkiä niinku sen koulun kanssa ja teen näitä musahommia ja keskityn siihen, mikä mulle on tärkeää. Ja sitten ehkä sen jälkeen vois miettiä tai niinku tää lukio on vähän semmoinen backup, että jos joskus tulee joku tilanne, niin on ainakin joku sitten, millä pääsee opiskelemaan. Eteenpäin. Sä oot puhunut lukihäiriödiagnoosista aikaisemmin. Mitenkä sitä otetaan huomioon esimerkiksi kirjoituksissa? No omalla kohdalla niin kun mulla oli keskivaikea lukihäiriö, niin se otettiin, olisiko se ollut parin tunnin lisäajalla. Joo. Ja sitten kielissä ne kuuntelukokeet, niin niissä on pidemmät ne tauot. Että on aika ensin vähän niin kuin perehtyä, että mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu näissä kysymyksissä ja mitä sitten pitäisi vastata. Et se oli tosi hyvä ainakin siinä kuuntelussa, että kyllä tarvisin. Tosi hyvä, että se otetaan nykyään huomioon. Niin onkin. Ja mun mielestä siinä ei ole mitään niin kuin pahaa, että on lukihäiriö. Niin kuin todellakaan. Et kyllähän Jallis Harkimollakin on lukihäiriö. Sanois muuta. Kyllähän niitä ihmisillä on. Mutta se on vaan sitten, että sen taakse ei saa mennä silleen, no en mä varmaan pysty, kun mulla on lukihäiriö. Täytyy kuitenkin muistaa se, että ihan samat mahdollisuudet myös meille. Kyllä. Mitä tulevaisuuden suunnitelman vaihtoehtoja sulla on? Sanoit tuossa äsken, että sitten pidät opiskelusta vähän taukoa lukion jälkeen ja teet musiikkia, mutta mikä muu siellä voisi olla semmoinen kiinnostava? Niin. No tietysti toi biisien kirjoittaminen ja niinku myöskin ehkä muille tekeminen kiinnostaa tosi paljon. Et tässä on nyt itse 6 vuotta menty tukkaputkella ja näin. Et ehkä vähän silleen myöskin ottaa aikaa ja miettiä, mitä sitä haluukaan sitten. Se olisi niin. Tosi vaikea niinku sanoa, että missä mä olen esimerkiksi 5 vuoden päästä. Ihan siis mahdoton tän ikäisenä sanoa, että missä mä oon 5 vuoden päästä. Mut sitten... Ja koko maailma on vielä auki. Niin koko maailma on vielä auki ja mä haluan pitää sen myös auki. Et en sulje mitään ovia, mutta en myöskään liikaa avaa mitään ovia, vaan vähän raotan ja katon, mitä siellä on ja mitä tuolla on. Ja hei, sit joku asia saattaakin kiinnostaa enemmän kuin joku toinen. Semmoinenkin mukava asia on tapahtunut, että tasavallan presidentti Sauli Niinistö pyysi sua mukaan Diandran kanssa kiusaamisen vähentämiskampanjaan. Joo. Minkälaisia kokemuksia, jonkinnäköisiähän kaikilla meillä on koulukiusaamisesta, niin sulla on? Itse asiassa, no siis mä oon jotenkin joutunut tosi vähän todistamaan mitään tämmöisiä kiusaamistilanteita ylipäätään mun kouluuran aikana. Et meillä on jotenkin ollut silleen tosi hyvä henki niin kuin koulussa ja näin, mutta kyllähän mä tiedän, että tämmöisiä kiusaustilanteita aina on ja niitä on aina myös ollut, mutta nyt niin kuin se, että luvattaisiin, että 2050 vuoteen mennessä Suomesta olisi kiusaaminen pois, niin se on tietysti vähän vaikea kuvitella se, että miten se olisi ikinä mahdollista, mutta mä uskon, että se on mahdollista. Jos miettii jotain tyyppejä joskus 70-80-luvulla, niin ei ne olisi voinut uskoa, että meillä on jotkut iPhoneit kädessä ja siitä pystyy tekemään niinku kaiken, pam. Mutta toisaalta silloinkin on ollut kiusaamista ja tänään on kiusaamista ja tosi vaikea sanoa. Mutta tällä kampanjalla kuitenkin me halutaan ns. Kääntää se sellaiseksi kannustavaksi että kun yleensä se on aina niin, että kiusattu ja kiusaaja, jutelkaa ns. Keskenään ja sitten siinä on joku opettaja ja näin. Että enemmänkin myöskin sitä kiusaajaa ns. Ei niinku kannusteta tietysti kiusaamaan, mutta vähän niinku siitä pohjalta, että häntä ei niin torutakaan. Koska se on luultavasti myöskin se, että sillä torumisella hän saa sitä huomioon
Ja ehkä se on sitten hänelle sitä haluttua huomioon, mutta vähän semmoisen niin kummallekin osapuolelle kannustavaa, niin mun mielestä se on aika makea. Ja nyt kerätään siis just näitä kannustustarinoita. Ja niitä kerätään sitten ensi syksyyn asti itse asiassa. Silloin niitä vähän sitten aletaan paljastaa, että mitä sieltä löytyykään. Mielenkiintoista. Joo. Kiitos Robin käynnistä ja hyvää kesää ja kevättä. Kiitos samoin myös teille. Kiitoksia.